Tervehdys kaikille. Tänään olisi tarkoitus käydä vähän tarkemmin läpi mun ruokavalioa. Mä näytän kaikki mitä mä syön tämmösenä normi suht kiireisenä päivänä ja sit mä voisin laittaa kaikki safkat tältä päivältä ylös ja laittaa ne kronomiitteriin, joka on semmonen ruokasovellus, mihin pystyy, kun sinne laittaa kaikki safkat, niin sit näkee kaikki ne ravinteet, näkee kaikki kalorit mitä on syönyt ja kaikki makrojakaumat ynnä muut. Ja eikä siinä, aloitetaan päivä. Ja ensimmäinen asia tietysti aamulla, mitä menee suuhun, on vesi. Eli tää oli täynnä tää pullo, join sen melkein litra mennyt vettä aamulla. Ja nyt mä vedän yhden tämmösen iso appelsiini ennen kuin mä lähden aamulenkille. Kevyt tunni aamulenkki takana ja nyt mä vedän yhden tämmösen iso melonin naamaa. Parasta safkaa juoksun jälkeen, varsinkin tämmösillä lämpimillä keleillä, niin nestettää kropa hyvin ja täyttää taas glykogeenivarastot nopeasti lihaksissa ja maksassa. Nyt ollaan sitten pirtelön valmistuksessa ja tässä mulla on raaka-aineet nyt valmiina, ei muuta kuin lyödään tonne kippoon. Eli tässä mulla on chia-siemeniä aika reilusti varmaan, en tiedä paljon. Ja sitten vähän aurinkosiemeniä. Ne menee sinne. Laitetaan vähän vettä perään. Mulla on tässä taatelimassaa 250 grammaa. Heitetään se sinne. Tää on tämmöstä ihan kiinteät massaa. Tästä lähtee tämmösiä palasia. Nää on ihan pelkkää taatelia. Noin. Sitten mulla on tässä kolme omenaa pilkottuna. Sitten mulla on tässä kolme banaania. Sitten heitäis vähän vettä vielä lisää. Sitten mä heitän vähän suolaa tohon. Tää tuli kuitenkin hikoutua tuo lämpimässä kelissä, niin vähän suolaa. Puoli teelusikallista ehkä. Ja se alkaa siinä, ei muuta kuin blendaamaan. Tän näköistä settiä sit tuli. Mä vedän nyt tästä äkäseen naamaa, mä lähden duuniin. Ja mulla on 6 tunnin työpäivä tänään. Mä otan eväks pari Cliff Baria, mustikka ja suklaa. Ja sitten mä otan 6 banaania essiin. Eikö tässä on 5 banaania. Tuli ostettu duunista ja sama tuli ostettu ruokaostokset muutamalle päivälle tai ehkä suunnilleen pahalle viikko täällä pärjälle. Ja ihan perus safkoja, mitä mun yleensäkin ostelen, mutta ajattelin, että voisin käydä nyt vähän läpi, että mitä sieltä tuli messi. Aloitetaan vaikka tästä. Eli ostin muutamia appelsiineja. Ne ei oo
enää missään sesongissa, mutta ihan ok, tykkään popsia aina välillä appelsiineja. Sitten yksi varhaiskaali. Varhaiskaali on sesongissa todella hyvää. Ja ravinnerikasta ruokaa, halpaa. Kannattaa syödä kaalia. Sitten omenoita jonkun verran. Mitä tässä on? 1,5 kiloa. Sitten tuli ostettua ihan peruskurkkuu. No, käyräkurkkuu. Niin kuin mä oon jossain aiemminkin mun videoon sanonut, niin tykkään näistä käyräkurkuista paljon enemmän kuin tämmöisistä normikurkuista. Jotenkin tuntuu, että nämä vaan maistuu paremmalle. Sitten kaurahiutaleita. Pari, itse asiassa 3 pakettia. Ja se kassi. Sitten banaani, pari terttuu. Jäävuorisalaatti. Sitä en ole pitkään aikaa syönyt. Sekin alkaa ole, tai se on niinku vähän niinku satokausituote, niin ihan mukava välillä syödä vähän jäävuorisalaattia. Sitten linssejä ja reilusti 4 pakettia. Perunaa, pari kiloa, ihan perus. En ostanut vielä varhaisperunoita, ne on kalliita vielä. Ihan peruspottuja. Sitten pari tämmöstä taatelimassaa. Nää on hyviä smoothiessa, mutta täällä ei tule syöty ihan pelkintääkin. Tää aika ei oo mitään kovin pehmeitä, mut nää nyt menee. Mut smoothiessa tosi hyviä pakeuttajia. Sitten tuli ostettua munameloni. Todella hyvä. Sekin on sesongissa satokaustuote tällä hetkellä. Ja myöskin vesimeloni, pari kappaletta. Kannattaa syödä meloneet. No nyt on niiden satokausia. Niitä saa halvalla ja ne on ihan ok, vaikka ei täällä Suomessa koskaan mitään kovin hyvin meloneet saa, kun vertaa vaikka Aasian meloneihin. Mutta kyllä nyt menee. Ihan hyviä. Kannattaa syödä. Siinä oli kaikki ruokaostokset, mitä tuli nyt messiin. Eiköhän näillä muutaman päivän taas pärjää. Mä vedän tämmösen patukainen iltapäivän lenkkiin. Päivän toinen lenkki takana. Tänään oli vegaanin juoksijoiden yhteislenkki. Tosi mukava, lepposa seurustelulenkki. Ja mulla kertoisi yhteensä joku parikymmentä kilsaa. Ihan kevyttä hölköttelyä. Nyt mä vedän tämmösen pikkus näki yhden kurkun ja pari omenaa samalla kun tuossa päivällä valmistuu. Eli tässä on mun päivällinen tänään. Tässä on siis paketillinen punaisia linssejä. Sitten mä heitin yhden tämmösen pussillisen pakasten vihannessekoitusta, 250 grammaa. Sitten mä laitoin vielä 0,5 pussia hernemässä paprikaa pakasteesta myös. Ja sitten tossa on yksi tomaatti pilkottuna. Ja mausteita, vähän kajannepippuria, kajun maustetta, savustettua paprikaa ja suolaa. Tähän mä oon nyt latannut kaikki päivän safkat ja voit vähän käydä läpi, että kuinka paljon tuli syötyä kaloreita, kuinka paljon tuli rasvaa, proteiinia, hiilaria, vähän makrojakaumaa ja kuinka paljon niitä muitakin ravinteita tuli syötyä. Elikkä vähän reilu 5000 kaloria, makrojakauma on tulee 80%, vähän alle 80% hiilaria, 8,5 rasvaa ja 12% proteiinia. Ja 173 grammaa proteiinia, se on kyllä reilusti enemmän kuin tarpeeksi, mutta helposti sitä kertyy, kun syö vaan kunnolla ja aitoja prosessoimattomia kasvisruokaa. Eli no, linsseistä ja pavuista kertyy aika helposti.
tässäkin tuli tuosta päivällisestä ja lähes 100 grammaa proteiinia. Hiilari 1000 grammaa suunnilleen, rasvaa vähän reilu 50 grammaa. Omega-3 ja omega-6 suhde on, siihen kannattaa kiinnittää huomioon. Varsinkin jos käyttää ruokaöljyjä, esimerkiksi aurinkukkaöljyä, soijaöljyä, niin se omega-6 sit kertyy aika helposti tosi paljon. Ja itse ei tule käytetty ollenkaan ruokaöljyä, niin se omega-6 pysyy aika helposti maltillisena. Ja sitten chia-siemenet, pellavan siemenet on hyviä omega-3 lähteitä. Niin proteiini tosiaan linsseistä tuli suurin osa ja sitten muista safkoista loput, vesimeloni, noin kasvikset, cliffbarit ja muut. Ja tässä näkyy kaikki aminohappojen määrät, kuinka paljon niitä on tullut. Kaikki välttämättömiä aminohappoja on tullut ihan reilusti yli tarpeen. Sitten kaikki B-vitamiinit reilusti yli tarpeen. C-vitamiini, E-vitamiini, K-vitamiini, kalsiumi, 150% saantisuosituksen. Ja sitten kaikki mineraalit, reilusti yli saantisuosituksen. Mä oon ollut nyt 4 vuotta vegelinjalla, eli käytännössä ihan kokonaan ilman eläintuotteita. Ja tuntuu, että kroppa toimii paremmin kuin koskaan. Ehkä isoin muutos, minkä mä oon huomannut siitä, kun mä siirryin sekasyöjästä kasvissyöjäksi, on se, että palautuminen paljon nopeampaa urheilusuorituksista. Ja jotenkin semmoinen kovan treenin jälkeinen tai kovan kisan jälkeinen tulehdustila lihaksissa ja nivelissä on paljon vähäisempää. Ja muutenkin tuntuu vaan, että semmoinen yleinen hyvinvointi on paljon energisempi ja kevempi olo. Ja tuntuu, että kroppa vaan toimii paljon paremmin. Alkuun, kun mä siirryin vegaaniksi tai ryhdyin vegaaniksi, niin siinä meni aika pitkänkin aikaa, useampi kuukausi ennen kuin löysi semmoisen toimivan kokonaisuuden tähän ruokavalioon. Ja nyt se on muodostunut tämmöiseksi ja pysynyt aika lailla useamman vuoden jo aika lailla tämmöisenä, mitä se on nytte. Ja tässä oli tämmöinen yksinkertaisen päivän, perusnormipäivän esimerkki ateriat ja esimerkki safkat. Ja toivottavasti tykkäsit ja laita peukku, jos haluat nähdä lisää tämmöisiä videoita. Ja tilaa mun kanava, jos et ole vielä tilannut. Ja ei muuta kuin nähdä seuraavalla videolla.